Hei joo ja tervetuloa joulukalenterin 15. lukkuun. Tää lukku on vähän erilaisempi. Tää ei oo ihan semmonen, minkä tää joulukalenterin juoni on. Tää on vähän tämmönen vapaampi. Enemmän semmonen niin kuin mun omien videoiden tyylinen. No ihan muut on niin tosi kaukana mun tyylistä. Joo joo. Niin siis kuitenkin. Tänään ajattelin vähän puhua siitä, miten millaisia eri tapoja on viettää joulu. On tosi monia erilaisia tapoja. Ja sitten puhutaan niistä. Ja mä haluan, että tää on vähän interaktiivisempi kuin on muut. Niin käykää kommentoimassa tämän videon kommenttikenttää, että mitkä on teidän joulussa se juttu, että ootteko te enemmän. Pelaatteko te jouluna? Vai pelaatteko te videopelejä? Silleen, että te haluaa olla perheen kanssa tekemisissä, mutta pelaatte videopelejä, vai pelaatteko te perheen kesken vaikka lautapelejä, vai onko kenties joku muu juttu. Kertokaa toki, onko tämä joku uskonnollinen joulu, että luetteko te paljon raamattua, tai jotain tämmöistä, laulatteko virsiä yhdessä, tai siis ihan kaikkea. Kertokaa tuonne alas kommenttiboksia vaan, koska mä olen kiinnostunut, että millaisia seuraajia mun löytyy. Ja niin, mä en tiedä. Tää luukku on tosi paljon erilaisempi, koska mulla vähän pukkaa kiire, koska tuo koulu syö multa aikaa. Kello on nyt 22.57, kun mä kuvaan tätä. Tähän menee editointien hetki, uppamiseen hetki, niin mä ajattelin, että mä teen tästä tämmösen vlogin. Eli ja vähän voisin ehkä kenties jopa selventää vähän tätä joulukalenteria. Eli siis uskokaa tai älkää, niin tässä joulukalenterissa on myös pienimuotoinen vivahdejuonto. Okei, nämä luukut on tosi erilaisia, mutta se on vähän se tarkoituskin. Ja jos sä oot hoksannut jonkun juonen tai jonkun tämmösen jutun, mitä tää joulukalenteri vihjailee, niin arvotelkaa kommenttikentässä, koska mä haluan tietää, miten te tulkitsette tämän mun joulukalenterin. Että on tosi paljon erilaisempaa sisältöä, mitä mä yleensä teen, koska tää on aika paljon semmoista tulkinnanvarasta ja jossain määrin jopa vähän outoa. Ja tässä on tietty juttu, mikä on tehty tahallaan vähän huonosti. Ja on tietty juttuja, mikä on ne juttuja, mikä on tehty tiettyyn asian takia tietyllä tavalla. Tää selvitäkö tässä noin puolessa välissä vähän, koska mä oon huomannut, että tää on herättänyt paljon kysymyksiä, tää mun joulukalenterini. Koska tää ei oo ihan semmonen perus. Vaikka täällä on aika paljon basic stuffia, mutta on täällä aika paljon semmoista mielenkiintoistakin sisältöä. Ja sanotaan näin, että mä olen jollain tasolla ihan tyytyväinen tähän. No, miksei en olisi omaan sisältöön tyytyväinen? No, tietysti. Ja sit mulla olisi vielä yksi ilouutinen, joka ei kyllä liity millään tasolla joulukalenteriin, mutta koska tää luukku on tämmönen höpöttelyvideo, ja mitä mulle kuuluu, koska mä en oo tehnyt niin joulukalenteria lukuun ottamatta paljon mitään videoita vähän aikaa, niin pistetään tähän luukun loppuun niin tämmönen tää loppuun, mutta muodostaa yli puolet tästä videosta. Niin uusoppilas Eero vähän liittyen, koska Eero on ehkä niin kuin varmaan aika moni teistä tietääkin, niin mun kanavan suosituin video. Ja mä järkytyin positiivisesti, kun mä kävin katsomassa sen analyysitilastoja. Sieltä löytyy kohtaa katseluaika minuutteina. Ja sitä on katsottu nyt yli 1 000 000 minuuttia. Mikä on aivan huikeeta. En mä olisi koskaan uskonut, että mun jotain yhtä videoa katsotaan yli miljoona minuuttia. Siis joo, se on 5 minuutin video. Se on lyhäri. Se on peruskoulussa tehty. Ja siinä on paljon virheitä, mutta siinä on paljon hyvää. Siinä on ajatuksen tasolla jotain semmoista, mistä mä tykkään. Kyllä. Siinä on hieno sanoma, sen mä haluan sanoa. Joo. Ja se sanoma tulee aika selkeästi esille siitä, että sen puolella. Teknisesti ottaen siinä on vähän parannettavaa. Ottaen huomioon sen, että mihin on silloin tyytynyt, mihin nykyään tyytyy, mihin on ollut silloin mahdollisuudet, mihin on nykyään mahdollisuudet. No kuitenkin. Mutta tosiaan tää luukku on tämmönen erittäin erilainen,
Koska mä olen jo hetken aikaa halunnut tehdä jotain blogia, mutta kun mulla on ollut joulukalenteri, joka syö multa paljon aikaa, ja tuo koulu ei yhteen helpota asiaa, niin mä höpöttelen tälle tosi kivasti. Mä oon höpötellyt jo yli 5 minuuttia, tosi kiva. Saataas vähän leikata mun juttuja. Joten hehe. Mut siis tosiaan, joulukalenterissa on käsikirjoitus, siinä on juoni, mutta mä epäilen, että se juoni ei aukea ennen kuin joulukalenteriin on niin kuin loppu. Eli sit 24. päivä kannattaa tehdä semmonen temppu, että katsoo vähän niitä luukkuja läpi tai silleen, että mitä siellä on ollut, että onko niissä joku ajatus. Ja joissain kommenteissakin mä olen vähän paljastellut, että mikä jonkun luukun juoni on ja silleen, mutta 24. päivä. Kannattaa vähän selata niitä videoita, mitä siellä on. Anteeksi. Niin 24. päivä kannattaa vähän selata niitä aikaisempia luukkuja, että mitä siellä on ja mitä niissä voi olla sanomaa, koska sit kun te hoksaatte tämän sanomaan, niin koska se ei ole millään tasolla ilmiselvä. Ei millään. Että mä voin sanoa, että sun pitää katsoa oikeasti useampi luukku putkeen tyyliin, niin sit sä voit ehkä oksata sen. Ja se on tarkoituksella vähän piilossa, koska mä en halunnut tästä niin kuin lyhärimaista, vaikka mä tykkään tehdä lyhäreitä paljon ja silleen. Mutta mä halusin, että se on joku juoni, että tätä on kyllä käsikirjoitettu, mutta sen mä halusin tavallaan, että se on myös vähän semmoista, okei, siihen juonen sopivasti, niin liittyy vähän tämmöistä ADHD-sekoilua. Jossain määrin. Ja se näkyy tietyllä tavalla. Eiköhän tää luukku ollut tässä, koska tää oli vähän tämmönen erilaisempi. Mä voin sanoa rehellisesti, että tää loppu niinku, itse luukku loppu niinku tyyli parin minuutin kohdalla ja loppuaika oli tämmöstä turhaa selittelyä. Mä koitan varmaan tehdä selväksi jotain asioita, mutta en mä selvitä enää mitään teille. Te saatte odottaa 24. päivään ja yllättyä. Positiivisesti. Ei mulla olisi muuta, me nähdään taas huomenna. Se olisi moro ihmiset!